Hyvää päivää juuri sinulle sinne. Hands free. Se on vähän niinku kasvanut minua jo kiinnikin. Ja kyllä, puhelin on kans kädessä. Jokenkään on tämmöskä heiluvaa. Älkää koko sen haikata. Niin kuin mä olin todennut tässä yhdellä kaverille tällä viikolla, että kun mä olen köissä, aurinko paiskaa, kun mulla on vapaa päivä, vettä sakaa. Ja mikä se juuri näin kyllä äsken käymää. Mä nauran teille. Se olikin auki. Okei, nyt täs, ei nyt silleen sano, mutta sade pilviä. Ja vähän juhuttaa käy. Niin kuin näkyy, se on koskeahko. Jaa, sekös minua vikuttaakin tällä hetkellä. Mutta joo, ei se mikään. Ei ainakaan sen lanniskaa tunnelmaa. Kävin juuri kaupassa. Ja voisin tehdä tämmösen jo ehkä legendaksi muodostunut kauppakassivideon. Pitkästä aikaa. Niinkä ei olekaan vähäkään tullut minnekään. Tääkään mä en ole YouTubessa nähnyt vähäkään missään semmoisia videoita. Mutta itse videon aiheeseen. Siinä se on. Pirkka, eli kävin K-Sigimarket järven päässä ostamassa näitä tarvikkeita. Eilen oli sen verran hyvä sää, kun pääsin pöyskättä, jotta vähäkään grillaamaan. Eli koi oli yksi, mitä mä ostin, koska jos mä käytän, niin minä korvaankin sen ja käytän omiani. Vaikka se tietysti mä ostin uuden sen takia, että toi on vähissä toi grillihiili. Mut joo, mä huomasin, kun tässä kävin näin keittiön kaappeen läpi, niin täällähän ei ollut, millä sitä grilliä pystyy puhdistamaan. Niin ostin sit tämmösen, eikä nyt ihan hyvä oo, mutta tämmösen vajan paikkaa ihan käypä. Pirkan tuote tämäkin on. Jos en nyt ihan väärin muista. Kyllä. Puhdistus harja. Kyllä se känne käy ihan vallan mainioskin. Täällä ei ollut kunnon pihkejä. Koska kun painaa, no jaha, ei se nyt toimikaan näköjään. No, vedetään tuo auki. Mikä helvetto, no. Noni, nyt. Niin pystyy kääntelemään lihojakin. No, onpas tää nyt surkea. Mutta ei voi olettaakaan, että pilkasko saisi parempaakaan. No kyllä se känne käy, koska en tiedä kuinka se käy joku grillaa. Sitten minä olisin tämmösen pulla suki, koska ei käy sellaisikaan ollut. Ja kun mä eilen grillasin lihaa, niin olisi ollut kiva vähän sukasta sitä marinaadia, kun ne käänkelin sitä. Koska se on parempaa silloin. No, sitten mennään ihan itse tuokkeisiin grillaamon kanan sisäviljen varres. Koska nää on niin 5/5. Ois voinut isompikin paketti, mutta mä en ilmeisesti tänään syön yksin, koska kaveri ei halunnutkaan tänään tulla tänne grillaamaan. Vaikka meillä oli puhetta, joka juuri otti viesti, ei ihan pääsikään. Niin ostin sitten tämmösiä valkosipuli viileä pihvejäkin tässä. No, mä oon huono kokki, niin ostin valmista keittoaineksi ja ei muuta kuin vähän vettä ja maikaa ja tiehauttaa. Ja sit tietysti grillissä pitää paiskaa makkaraa. Ja mun mielestä toi on parasta, mikä makkara on olemassa. Juusto, makkara, Wilhelmilkä. Tai siis se kapanassin juusto. No, ostin nyt aika ison määrän makaroonakin. Ja kauppaan sitten seuraavillekin. Mutta tänne tulee, jos haluaa tehdä ruokaa, niin niitten ei kerro murehtia. Kilo makaroonia. Näillä eväillä mennään tänään. No joo. Tätähän ei saisi näyttää, mutta mä näytän kuitenkin. Jopa kaaski. Mut joo. Siinä on käypä oskaksi ja kerkisikää hiilipussi. Et pystyy kekemäänkin. Et jos nyt olikään pari kunkin, et jos minun onni kääntyisi. Ja pääsisin sitten grillaamaankin tänään peräkin vielä. Mahdollisesti. Mut tällä hetkellä ei ainakaan pääse.
toiskaiseksi. Mutta miskäs se kaikkiakään? No, tehdään nyt pikainen asunnon esittelyvideokin, koska varmaan haluaa monet tietää, minkälainen tämä paikka on. Selkä kutittaa. Oho, siinä oli vähän käsi edessä. Eli tää on keittiö. Se on tämmönen interiöri, ja siis se on semmonen, mitä mun käytännössä opiskelevä käyttämään, jos ei pääsikään ulos. Mikro, kahvinkeitin, mikä on käykin tänään ekan kerran. Joka kuukauden käällä ollutkin jo. Sitten tämmönen pieni ekeinen. Vessa. Ja tämmönen pieni sauna. Ja sit täällä on mahdollisesti vielä toinen vessa. Ja jos on enemmänkin porukkaa. Mutta käyvässä mä en oo käyttänyt. Löytyy pesukone. Tuossa on ilmeisesti jonkinlainen kuivausrumpukone tai joku tämmöinen kuivauskone, missä voi pyykit lähteä kuivumaan, mutta en mä saisi käy auki. Voi mikä tekee, mikä ei saisi auki. Mä oon yrittänyt sitä. No sit tietysti olohuone, tai tämmönen oleskelutila yhteinen tietysti. Televisio, erisen digiboksi. Sitten tämmönen takko, mikä on ilmeisesti käytössä, koska tuossa on puita. Ja eikä saa käyttää, mutta en ole käyttänyt. Ihan vaan turvallisuuden puolesta, ettei sattuisi mitään. Ja sitten on tää pieni parveke tässä. No, väärä suuka. Tuommoinen pieni parveke, grilli. Pari tuolia on tuolla poikien luona, mikä kuulisi täällä olla. Mutta, ja sit tietysti, tässä mun huone on nyt siisti. Tämmönen 5 huonetta kaiken kaikkiaan. Nämä on kaikki yhden hengen huoneita. Ja jokaisessa huoneessa on pöytä, tuoli, sänky. Ja se oli ennen viikonnut sitä. Ja voin vaikka nyt näyttää, koska mulla on nyt vahvasti tää toinenkin ovi auki. Koska mä yhtä päivä haluaisin siivota täällä, kun oli vähän kylsää. Niin mennään huone kolmoseen. Niin, samanlainen kaappi kuin munkin huoneessa. Pöytä, tuoli, sänky. Mä oon kaikki kävisin yhden hengen huoneita. Mutta se oli siinä. Tämmönen pikainen esittelyvideo. Käydäs. Monen paikassa mä olen nyt oleskellut tässä kuukauden päivät. Ja yhdessä videossa te itse asiassa näittekin jo vähän tätä pihamaata. Mä tein sen... Minkäs hikon video mä nyt keinkään. No, vanha se ei kuin yksi, mutta anyway. Mä kuvasin jo eilen videon. Ja mä sanon siinä videossa, ehkä edellisessä videossa. Mut nyt en viikin lähteä korjaamaan, että ei edellinen, mut sikä seuraava. 2 videoa sitten mainitsin sen jutun. Ja se on sana motivaatio, mitä mä hain edellisessä videossa. Koska luulen, että se video, minkä mä kuvasin eilen, mä en saisikä ennen tätä video ulos. Vaan se, minkä mä kuvasin eilen, tulee seuraavaksi. Mut se jää nähtäväksi. See you.